No niin, ja uusi hyvä video Maximuksen kanssa. No? Hello! Apexia. Mä olin jo valmiiksi readinä, mutta no, ei haittaa. Elämä on. No elämä on. Onko tämä nyt sellainen, jossa me selostamme? Kyllä. Että otamme pahasti turpaan. Miksi sulla on samat asiat mielessä kuin minulla? Me voitetaan tän. Joo, ei hätää. Mä kärrään tän. Niin sama. En oo ikinä... Ja mä toivon, että tää meidän tiimikaveri oikeesti kärrää tän. This outfit could use some high caliber accessories. Oh. This is your champion. Kyllä se aina maistuu Apexi. Me ei olla championeita koskaan. No, Mua harmittaa. miksiköhän? En mä tiedä, meillä ei anneta semmosia arvoja. Maxi, koska me otetaan L. Okei. Okay. Ei mä... Onne. Ei perkele, se on huono paikka. Tuonne. Heard that. Stay out of my way. Fine. Maxi räjähtää sit. Okei. Okay. Hyvä, että tää ees yksi seuraa mua. Ei, mä menen tänne itse. Omaa toimisesti. Onko sua ennen pitänyt aina saattaa? Ei, mä oon niin. Kaikki tietää, että mä oon mestari Apexia. Meni jotain vähän väärää kurkkuun. Taisin ehkä kuulla väärin. Joo, sä kuulit ihan oikein, mä voin. Toistatko vielä? Beginning ring Mä en countdown. sano aseita, no granaatit on. Mä vein ne. Mä saan noita vierotusoireita tästä granaattien puutteesta. That's what happens when you get too excited. 1 minute. Ring's pretty close. You can't escape death. Firing on. Kaikki vaan. Hei, mulla on massa aseita. Getting shot. Someone's got a death wish. Mä olin niin oikeesti rubu. Mulla on 45 aseita. seconds. Ring's close. I cracked an enemy shield. Oh. I have eyes on Mulla the on enemy. 2 asetta. No miten mä missaan nyt pahasti? Se on ase. No ai että! Mä missasin niin pahasti oikeesti. 30 seconds left. Okei, joo. Mua ärsyttää. Mä saan ampua näitä. Pääsetkö mullua? Ne on tossa. Oo, Ulos granaatti. sieltä. Myrri! Auta! Ne tulee tänne minun luokseni. Älä Kärräätkö? Getting shot at. Hei, tuu tänne! Enemy shield. 10 seconds. The ring's close. I downed an enemy. Varo, tossa! Mitä mä tein? Mä painoin vahingossa tän nappia. I know what I'm doing. Mulla pääs niin monta kertaa kuolla Oi että. Hyi helvetti. Köh. Joo. Seuraava me voitetaan. Ei hätää. Okei. Ei hätää Sori, mä nyt kämpään mä vähän trippasin. Mä saan sen taas sain. Ja meidän tiimiläinen oli aika surkea. Mä voin syyttää myös sitäkin. Joo, sitä voi aina syyttää. Eihän me olla ikinä huonoja. Ei, mehän ollaan mestareita. Mä en saanut tarpeeksi granaatteja. Johtuu vaan siitä. Alright, let's do this. It'll be fun. Tää on mirakena. And if not, well, Mulla on kyllä nyt niin huono oikeesti. Mä syytän itse mun pelituolia. I know what I'm doing. been putting the bomb in bomb Mullakin on toi skini. since 2681. Fuse, elikkä räjähde-ekspertti toisin sanoen. Hei, miksi toi kuuluu? Oi, nyt tuli kärräjä, Mä nyt haluan- tuli kärräjä. Nyt tuli kärräjä. Mä haluan tuon Introducing räjähdä. your champion.
Tuo on räjähde-ekspertti niin sanotusti. Se ampuu, se sylkee tulta, se on myöskin hyvä pelaamaan. Okei. Have you said you could Se kärrää. There's a prime spot for mayhem. Okei, me saatiin oikeesti kärräjä. Tää on niinku oikeesti, mä toivon että tää on hyvä, ellei sitten tää Proon lapsi tullut pelaamaan. Jos lapsi tuli niin perkulle mä hakkaan. Niin se Niin. eikö se Mä oikeesti, mä etsin tän kodin ja mä oikeesti niin murhaan sen. mä tänne palaa. Mä voin. Jep. Tuurikkaasti tuli mulle yksi granaatti. Anteeksi. Mikä ase? Noin siitä niin. Mä en tiedä mitä nää on, mut ne on niillä pystyy Missä on ampumaan. sniperi? Tossa. Mä otan tämmösen. Nää on tällaisia aseita, joilla pystyy ampumaan. Tiedät sä? Eikö se aika hienoa? Round one. Mä oon Mitä? niin hyvä. Mä oon niin hyvä, että mä löysin aseita, joilla voi rings quite the ampua. trot. We better get a wriggle on. Jaa. Oi, mulla on vaan yksi granaatti. Miks täällä löytyy vaan sniperiammoi? Hei, nyt on joku pielessä, nyt on joku pielessä. Ei, mulla on kyllä oikein hyviä ammuksia. Miks täältä löytyy kaikkea sitä mitä mä en halua? Täällä on I think kaljaa. this place needs a little more me. Minne tää jätkä on? 45 seconds. Rings on Kaljaa. bolt here. Level 3. Oi, nyt me otetaan tää. My ultimate is ready, like spaghetti. Let's check out that way. Oota. Tuu. New Ah? kill leader. Soon to be me. Joo, Mä samaan aikaan kuuntelen tässä jotain elokuvaakin. Mä vaan tiedän miksi. Got a heat shield here. Parempi keskittymiskyky. Voisin sanoa. Sä on aina säädetty tai omaa. Niin mä säädän niinku. Mä teen samaan aikaan tässä myöskin miljoonia arvosta. Ei vaan. Level 2. Mä samaan aikaan säädän tässä miljoonia arvosta Oisinko videota. mä edes niinku yllättynyt, vaikka sulla olisi joku... Okei, täällä pystyy Rings ampumaan. moving. Niin. Oi, nyt tuli hyvä. Tää on tällainen kunnon... Mut... Haluunko Out spaghetti, all my lageri. Haluunko mä sentineliin? Kyllä vai Miksi täällä on snipereita? Nyt me seurataan tätä Gandalfia seuraamme. Kyllä mä oon niin Hän hyvä, on. että mä osun sniperilla, niinku aina. Eihän mä oo ikinä Ei ampunut hätää. ohi. Murray, haluatko tulla tänne? En. Care package coming in. Ei. Ei vaitiskaan, en pakota. Ei vaan mä pakotan. Voi ei. Onpa surullista. Mitäköhän tää yksi tekee? Mag here. Level 3. No en tarvi. Energy. Head that way. Tuutko? fellas. Mulla on... Heard that. Ei helku. Shield here. Level 2. Gotta hop up here. Ei hätää, tää kärrää meidät. Tää on hyvä pelaa. Mä huomaan jo nyt, että tän gameplay on niin ei vaan. Hyvä, toisin sanoen. Katsotaan miten, osaakohan se tehdä walljumpia. En osaa tehdä, perkele. Jutut on. Mitä tapahtuu, kun mä oon painan kuuta? Haluatko selittää mulle? Et. Mä kokeilen. Älä kokeile oikeesti. Oho, mä oon nopea. En mä itse asiassa ollut yhtään nopeampi kuin normaalisti. Vähän huono scope. Got a clown Täällä that on away. sniperi vähän huono. Vähän hirveä tähtäin, mulla on joku... Sellainen laser pointeri. Clown there. Lucky me. No mitä mä missaan pahasti? Move there, team. Missä ne vetää? Knuckle cluster out. Joo, sitten mä vaan hyvä. Go Bezumbala. Jäädään taas pois, mennään vähän lähemmäs. Tää saa... Tai no joo, mä menen vähän lähemmäs. Champion eliminated.
Champion's gone. Joo, mä otan Heads up, we've got an airstrike coming in. A shooter. Enemy shield cracked. Haluatko sä selittää mulle? En tiedä. Noin. Tapoin jonkun. Mä en... Taking him out with a decoy. Reloading. Opening fire. Ei samperi. Se meni tonne. Ota vaan. On granaatti, enkä mä pelaa. Reloading. Noin. Throwing thermite grenade. Ahaa, mä heitän sen granaatin. Here comes the old knuckle cluster. Reloading. Helposti. Reloading. Enemy down. Look out. Grenade. Whoa, they just died. Guess that was the last one. Alright, we're down to 50% left. Ah! That's a pretty easy match. Ei oo! Oi samperi! Mä en pääse muuten alueelle. Just gotta Huumeita! Äkkiä! Mä tarviin huumeita! Niin perusmaksimusta. that way, fellas. Huumeiden käyttäjä. Niin perushuumeiden käyttäjä. Aina, miksi aina tää alue on mua vastaan? Koska se... Fasista. Oo, no. Helposti. Missä te ootte? Mä kiipeen sinne. Ei hätää, mä kärrään tän. Saatte elossa. Myr. Next ring's not very close. Mä selviydyn alueesta. Mä oon kuolematon. Ihan uusessa. Haluatko sä selittää mulle? Ei hätää, mä auta. Delivering replicator. Miten mulla ei oo hiileä? Se on ihan jorppa tossa sä. Hei, onks sulla medkittejä? Tai semmosia isoja? Struth, enemy. Voitko please oikeesti, mä tarviin niitä. Kiitti oikeesti, sä oot rakas. Pus pus. Ei vaan. Recharging shields. Ei rauhoita. Tää on polttaa. Oota. Mä ammun ne. Mä tapan ne. Fuck it, en tapa. Tapoin sittenkin. Noin. Down today. Shot at. Broken. Giving my shield to recharge. Make your contact here. Recharging my shields. The ring's closing in one. We're not very close. Hakataan. Maximus, auta mua. Tuu alas. Being shot at. Going Mä to katson say, tää ihmeen jutun. Mä en tiedä mitä tää tekee, mutta mä tuun tänne. Shot at. Broken enemy shield. Kaikki. Ring power and grenade, fellas. Shooting an Arcstar. Bam to the woozle. Sending out a decoy. Aina aikaan huumeille. Ei auta. Ai, auta. Bad dream, it'll be over soon. Hyvä. Dibs. Oho. One sec. Hei, sniperi. Maybe a back. Mä saan assaan, jolla voi ampua. Onpa hienoa. Ase. Yeah. Thank you. Mulla on 2 asetta. Pääsetkö perässä? Ja toinen mulla ei oo ammuksia. Pääsetkö perässä? Toiseen. Tai pysytkö? Bam! There goes a boozle of dirt. Something like we already got. Sun noita heavy Oh. antaa yhtään. Got us a new kill leader. Ei oo. Wouldn't mind saying good day to him. Joo, okei. Myrri, mene tonne oranssityypin luokse. Tai juokse sinne. What Oota. do you say we move here? Ei ku tuu itse tänne vaan. Tuu tänne ylös, sori. Mene tuolta, portaiden kautta. Okei, mulla on... Siellä kun menet ihan kiipeet ylös saakka, niin sieltä pääset. Mulla on haulikko, enkä mä pelkää käyttää sitä. Yeah, thanks for a good spot. I didn't even know this place. Täältä. Bad guys making noise that way. Eavesdropping is skill, people. Give you a blast, eh? Another squad's been there. Jos mä voin tähän. Broken enemy shield. Firing. Sitä on ihan ok paikka. Enemy spotted. They look small. Don't go. Mother load incoming. The sky's about to. Got him. Right, kill them. Deploying me knuckle cluster. Order applied. I'm the new kill leader. Beginning ring countdown.
Care package over there. Clusters far away. Heads up. Not all of us are in the ring. Care package over there. Siisti. Tarviks mun niinku... How I miss? Maximus ottaa L. Enemy shield cracked. Onks mulla niinku mitään mitä mä voin... Serving him a knuckle sandwich. Deploying me knuckle cluster. Firing. Nice one. Kato, kuinka kärrätty olo! Mä kärräsin pro-pelaajaa ja sinua. Ei vaan, ei oikeesti. You are the Apex champions. Nice match. En mä ehtinyt GG:ttää. No niin, se oli siitä hyvä matsi oikeesti. Toi oli voiton hetki. Kyllä. Toi oli hyvä. Toi oli 0 tappoa, 0 assistia, 0 knockia. Okei, joku 150. Oli hyvä. Oi. Niin paljon tossa. Mä kärräsin niin paljon. Mirage on oikeesti niin hyvä. Joo. Tai sit mun aimi vaan parantu, en tiiä. Tää video niinku loppuu tähän ja... No niin, tähän voittoon. Parempi lopettaa vielä kun ollaan voiton puolella. Niinpä. Hei hei. Moi moi!